mä sanonkin usein, että tämä verkkoportfolio, tässä on, niinku se, tässä on niinku sellainen kaksitahoinen mahdollisuus tätä hyödyntää. Tässä on sellainen niinku, sisäinen käyttö ihan mua itseäni varten, että mä haluan seurata sitä omaa oppimistani ja uralla kehittymistäni ja miettiä, että mitä mun tarvitsisi oppia seuraavaksi ja tehdä niinku sellaista urasuunnittelua sen verkkoportfolion avulla. Et se on mun ihan oma henkilökohtainen työväline. Mutta sitten siinä on tämä toinen ulottuvuus, tämä niinku ulospäin näyttö. Eli minä näytän muille, mitä minä osaan. Ja sen voi tehdä näillä eri menetelmillä. Tehdä todella sen CV:n ja sitten se näyteportfolio on se toinen. Ja sittenhän tämä on niinku aika mainio työkalu myös vaikka kehityskeskustelussa esimiehen kanssa. Kun sulla on kaikki koottuna, kaikki tieto yhteen paikkaan siitä sun urakehityksestä. Ja esimiehen kanssa voi olla helppo siinä käydä yhdessä keskustelua, että mitä hän seuraavaksi. Ja esimiehelle tämä on sillä tavalla myös aika mainio, että kun esimies tietää, että mitä sen yksikön tarpeet on, minkälaista osaamista siinä työyksikössä tarvitaan, niin voidaan verrata siihen, että missä kohtaa uraa tämä ihminen on tässä polullaan menemässä siinä keskustelulomassa ja sitten miettiä, että mitä ehkä osaamista seuraavaksi kannattaisi tämä ihmisen saada ja miten sitä urapolkua rakentaa, niin että se ihmisen urakehitys etenee ja toisaalta sitten niin kuin sen työyksikön nämä osaamistarpeet täytetään ja ne voitaisiin yhdistää mahdollisimman hyvin. Niin sitä voidaan tässä kehityskeskustelussa käyttää hyväksi. Mutta todella taas niin, että se työntekijä todella itse määrittelee, mitä hän siitä verkkoportfoliostaan ulos antaa ja näyttää, että se on hänen oma henkilökohtainen väline. Ja todella mä tiedän, että näitä näyteportfolioita esimerkiksi, kun se on sen tyyppinen, että sä todella lähetät sen linkin ja kuka sitä linkkiä klikkaa, niin pääsee lukemaan sen sun näyteportfolioon. Niin jotkut on heittänyt vaikka sen linkin vaikka tuonne Mollin sivuille, siis missä on niin kuin työnhaussa. Ja sitten työnantaja voi siellä käydä klikkaamassa sen linkin ja pääsee sen takaa hyvinkin kattavasti lukemaan tästä ihmisestä, että kuka hän on ja mitä hän osaa. Ja se on aina se linkki on 3 kuukautta kerrallaan voimassa. Että kun sä kerran sen jollekin heität, niin se ei ole mikään iäisyyslinkki, mutta sä pääset sitä itse säätämään. Että jos sä haluat, että se on lyhyemmän tai kauemman aikaa voimassa, niin sitä voi itse säätää. Mutta jos ei sille mitään tee, niin 3 kuukautta se linkki toimii ja sen takaa voi ne tiedot sitten lukea. No sitten käyttäjiltä, niin minkälaista palautetta olette saaneet? Joo, meillä lähinnä se palaute, mikä ollaan saatu, niin ollaan kerätty noilta meidän ihmisiltä, jotka on hakenut tätä erityispätevyyttä. Ja näähän nyt klikkautuu sitten meillä todella sillä tavalla yhteen, että yksi tämän verkkoportfolion ulottuvuus on se, että sen avulla voi tehdä sen erityispätevyyshakulomakkeen. Ja silloin myös, kun sä haet sitä erityispätevyyttä, niin sä sieltä verkkoportfoliosta käyt poimimassa ne pyydetyt ansiot, mitkä sun pitää osoittaa siinä hakulomakkeella. Ja se palaute, mitä me ollaan saatu, niin on tietysti se, että ne meidän ihmiset, jotka hakee erityispätevyyttä, niin nehän on hyvin korkeatasoisia osaajia, joilla on jo pitkä, hieno ura takana ja monipuolisesti osaamista ja kokemusta. Ja tietysti se ensimmäinen, mihin he törmää, on se, että se on hirveän työläs aluksi. Kun sä sen koko mittavan pitkän uran laitat sitten ensi kerran sinne verkkoportfolioon. Skannaat kaikki, etsit kaikki todistukset ja skannaat ne ja sitten laitat ne sinne paikoilleen. Mutta sitten kun sen työ on tehnyt, niin nämä ihmiset haluavat hirveän tyytyväisiä tai että tämä on aivan mahtava väline. Että sitten kun sen kerran sen pohjatyön tekee, niin sitä on hirveän helppo vaan päivittää ja viedä niitä yksittäisiä uusia asioita, mitä uralla tulee ja osaamisia, niin sitten sinne pohjaan. Ja he on niin kuin aina sitten sitä tuonut, että voi vitsi, että kannustakaa nuoria ihmisiä sitä verkkoportfoliota tekemään, että se on niin kuin niin mainio ja loistava työkalu, että kerätä sitä osaamista. Et sillä tavalla, mutta voi olla, että vielä tällä hetkellä se on, että voi olla, että joillekin tuntuu vähän niin kuin vaikealta ja semmoista vähän kynnystä, että ryhtyä siihen, että ryhtyy tämmöistä työkalua käyttämään ja ottaa sen haltuunsa. Et siinä kyllä myönnän, että meillä niin kuin haastetta sen asian markkinoinnissa on, että ihmiset niin kuin ottaisivat sen työkalun omakseen. Et se voi tuntua myös pikkasen vieraalta ja siinä on se pieni kynnys, se ryhtymisen ja viitsimisen kynnys, mutta meillä tuolla niin kuin yritetään meidän opiskelijatyössä opiskelijoille tätä jo tuoda siellä, että kun he uran alusta tätä lähtee täyttämään, niin silloinhan se on paljon kevyempää ja he saa sen sitten käyttöönsä ja ne tiedot ei sieltä mihinkään häviä, että
koko uran sitten on käytössä heillä tämä verkkoportfolio ja se vähitellen päivittyy. Ja, että se mikä tässä on, niin tämä on meidän jäsenetu, että vaan Sairaanhoitajaliiton jäsenet voivat sitä verkkoportfolioita käyttää.